No niin, terve kaikki YouTube-katsojat, meillä se nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiheena on, että tämän päivän ohjelmalista on Popedan Tammerfest, viime vuoden Tammerfestin keikan katsomista, kun Popedan julkaisi oman YouTube-kanavalle tänään, tai ei, 5.4. on julkaistu. Mä katson sen. Ja sitten TikTok live, musiikkiteko, pelailua. Tänään tulee 4 pelistriimiä. Ja joo. Ja sitten YouTube live, Instagram kuvien teko ja sitten aina 5 kappaleen vlogia tulee. Ja sit mun pitää suunnitella ensi vuoden biisien nimejä. Ja jo olemme nyt niitä jo eilisestä lähtien jo suunnitellut, mutta nyt on jo 23 biisiä jo ensi vuodelle suunniteltu. Ja joo. No, paljon rap musiikkia. Tämän päivän tavoitteena on eemistö. Ja tämän päivän tavoitteena on aloittaa uusi 100-päivä-striimi täällä YouTubeessa. Se on sen pyöräily, 100-päivän maratoni. Ja mitäs vielä? Ehkä kitarasoittoa, jos ehtii. Ja ehkä Titanic-kirjaa lukeilua. Ja ehkä laululivestriimi tonne Joonas Laulaa kanavalle ja joo, onhan tässä jo ohjelmaa, että joo. Sunnuntai menee kaikki. Mä ajattelin, että Popedan keikan Tammerfest viime vuoden keikan jälkeen voisin ehkä pelata kodia ja jotain muuta vastaavaa. Esimerkiksi Brawlhallia. Ja niin. Joo. Sellaista olen suunnitellut täksi päiväksi, että toivottavasti kerken. Ja tänään ehkä tulee kävelylive, en tiedä vielä. Mutta ehkä on, ehkä tulossa, ehkä ei. Jos ei kävelylive tule, sit tulee pyöräilylive, joo. Mutta joo. Suunnitella on mennä kävelylle. En tiedä, mutta joo. Ja paljon YouTube-videoita. Yritän täksi päiväksi tehdä 5 tai 6 videota YouTubeen kännykällä. Että joo. On mun tekemistä tänään. Joo. Mutta joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä ja se on moro. Aurinko käskee teitä tilaamaan minun kanavani nimeltä Jontoloks.